No niin, tervetuloa Tiimit Zoomiin huhtikuun toiseksi vimppaan. Ensi viikollahan meillä päättyy kuukausi. Ja kuulkaas, se päättyy kuulkaas tiistaina. Ja meillä on nyt 8 täyttä päivää aikaa tehdä ikimuistoinen huhtikuu tästä. Ja kaikki näyttää tosi hyvältä. Erinomaiselta itse asiassa voisi sanoa. Kaikki paitsi keli itse asiassa näyttää äärimmäisen hyvältä. Penaalo siellä, nätit maisemat takana. Toi on mun mielestä hyvä tuommoinen positiivinen mindsetti. Totahan me odotetaan tänne Suomeen, mutta se nyt vähän antaa odottaa. Ehkä se on näin, että hyvää kannattaa odottaa ja tästä tulee poikkeuksellisen hyvä kesä sitten, mutta nyt on ollut vähän vilposta ja jouduin tuossa vaihtamaan lauantaina talvirenkaita takaisin, kun piti lähteä Lahden Super Saturday-koulutukseen ja mä veikkaan, että aika monella on ollut samanlaisia virityksiä tässä muutaman päivän aikana. Mutta joo, mä olen pitänyt itseäni niin kiireisenä duunissa, että mä en ole ehtinyt paljon noita kelejä miettiä, mutta jotain positiivista, kun on tuommoinen hyvä positiivinen kiire päällä, niin mul pysyy niinku mieli hyvänä, vaikka vähän tuiski lunta ja kaikkea muuna taivaalta. Meillä oli lauantaina ihan törkeä hyvä päivä. Oli meidän tiimin historian ensimmäinen Super Saturday-koulutus. Eli kokoonnuttiin Lahden Green Star -hotelliin. Ja ajatus oli viettää tällainen niin kuin oikeasti actionin täyteinen päivä. Mä sanoisin, että toi on vähän toi Super Saturday vähän niin kuin tommonen live BPS. Mutta siitä tuli nyt Super Saturday-niminen ja meillä on BPS erikseen online, joten mennään tällä. Mutta sisällöltään se oli vähän niin kuin entiset live BPS. Toki nyt kun tuossa oli paljon enemmän aikaa ja ehkä tietyllä tapaa vähemmän aiheita ja päästiin keskittymään oikeasti tekemiseen niihin workshoppeihin, niin oli kyllä aivan huikea. Eli mä voin näyttää ihmisille, jotka ei sinne päässyt, niin meillä oli tosi kova agenda jokainen muuten, joka oli siellä, niin saa kertoa kyllä halutessaan, että miltä se tuntui, mitä siitä sai. Mut mä pitän kuvaa vaan tähän ensiksi. Mutta joo, meitä oli 6 puhujaa siellä ja puhuttiin fast starteista, tehtiin lista workshoppia, kutsumisesta käytiin läpi, sopimisesta, tarvekartoitus, lyhyt esitelmän pitämistä ja sitten katsottiin vähän, miten tehdään läpimurto seuraavan 3 kuukauden aikana. Vaikka itse sanonkin, niin ihan pirun hieno päivä oli. Mutta joo, mä ajattelin, että jokainen voisi, tai kuka haluaa, niin kertoa, mitä oli mieltä Super Saturdaysta, joka osallistui. Me ei sitä nyt striimattu, ei vaan ehditty, ei ollut mitään syytä, miksi ei, mutta uskon, että paikan päällä tietysti eniten irti saisi, mutta haluuko joku heittää jotain? Sä olet, Kimmo, ainakin siellä. Me tavattiin ekaa kertaa ja sä tulit Naantalista asti onnibussilla väänsit. Ja äsken kun juteltiin lyhyesti, kun tulit tänne etukäteen linjalle, niin sanoit, että äijä on ihan innoissaan ja et saanut oikein unta palloa seuraavana yönä. Haluatko sä kertoa jotain, mitä sä sait tuosta lauantaista? Lyhyesti, niin ei mitään huonoa. Ei mitään huonoa. Vau. Wow. Vau. Saiko se sovittua tapaamisiin? Yksi oli semmoinen, nyt melkein lähti. Mä innostuin vähän härnäämään, niin juu, kyllä. Mutta ei vielä. Mutta sait sovittua tapaamisiin kumminkin lauantai aikana? Joo, 5. Joo, 5, hyvä. Tosi upeeta. Meillä oli tuommoinen jengi tuossa. Missäs mulla on tää? No,
Samun kanssa nauhoitettiin tämmöisiä videoita ja lähetettiin niitä ja hämmenneltiin tuttuja. Joo, niin, niin se kuuluu kyllä. Meitä oli tuollainen 40, suurin piirtein 40 ihmistä, tässä nyt on kaikki kuvassa, mutta tota, hyvä meininki oli ja meillä oli loistava, tota, ehkä mun mielestä tärkeimpi juttu oli, että tehdään tuollainen liittymäksoppi. Manu pätkii sun puheen ihan hirveästi. Kuuluuko nyt? No niin. Joo, pätkäs pikkasen. Joo, niin tota, parin työnä tehtiin tämmöinen listan priorisointi, tai itse asiassa listan checkaus workshop, ja pari A kertoi parille B, että kuka tämä on ja mitä tekee ja mistä kotoisin ja näin. Vähän niin kuin speksejä. Ja sitten kimpas sai pallotella, että okei, mikä olisi paras yhteydetapa tai millä kulmalla kannattaisi lähestyä ja näin. Tosi tärkeät oppia mun mielestä ja työtä, mitä meidän pitäisi aina tehdä niin kuin uuden partnerin kanssa kimpassa tai tiimissä kimpas. Tsekata kimpas niitä listoja, koska aina jokainen näkee itse sen oman tutun jollain ihmeellisillä, tai ei nyt aina, mutta et usein, että vähän niin kuin silleen vinksahtaneesti. Ja monasti nähdään, että syitä, miksi nyt tolle ei nyt viittisi ottaa yhteyttä, ehkä toi ei ole sopiva. Ja sitten taas, kun apuri tai se kaveri siinä ilman, että tuntee sitä, siinä ei ole mitään tunteita, ei ole mitään historiaa, niin kuulee vaan niin kuin objektiivisesti sen, että mikä se, kuka se tyyppi on. Niin yleensä tulee semmoinen olo, että totta kai, ehdottomasti hei, ja ehkä kannattaisi tämmöisellä ja tämmöisellä kulmalla. Eli siksi kannattaa aina käydä yhdessä tota listaa läpi, sit kun sen on rakentanut. Ja tota, mutta oli ihan huikea setti. Haluatko joku muu jakaa? Hämäläisen Pia, mekin tavattiin ekaa kertaa siellä. Sä menestyit aika hyvin tuossa meidän buukkausworkshopissa kanssa, niin haluatko sä jakaa hiukan? Tai itse Samu Alhokin on siellä, kumpi haluaa. No voin mäkin sanoa siis, joo, tykkään käydä kaikissa tämmöisissä eventeissä, tapahtumissa, mitä ikinä yritys järjestääkään tai porukalla järjestetään, ja niistä saa hyvää draivia, energiaa, tekemisen meininkiä, ja itse olen sen verran kilpailuhenkinen, että tartun kaikkeen tämmöiseen, niin kuin nyt oli tämä puukkausjuttu, niin ne saa semmoista kivaa pöhinää aikaiseksi. Kyllä, joo, ihan mahtavaa. Mitäs Samu? No oikeastaan täällä on nyt Heli. Me ollaan tässä yhtä aikaa Lieden äärellä tekemässä iltapalaa. Niin tota, no niin. Heitän vaan siis sen, että mulla itsellä mä tykkäsin siitä, että toi niinku yhdestä nimilistan analyysi ja sitten bookingkin, että vaikka ne on itselle tosi rutiineita ja niitä tekee koko ajan, niin silti niinku tuommoisessa tilanteessa tulee semmoinen yhteisön paine, joka saa niin kuin tekemään vielä vähän reilummin. Et mä sain otettu yhteyttä semmoisiin, mitä mä oon vähän jännittänyt, ja nyt mulla on tulossa 3 todella hyvää tapaamista tällä viikolla omille kontakteille. Just tämmöisille, jotka on mulla vähän tämmöisellä pelkolistalla ikään kuin omassa päässä. Niin toi yhteisön paine teki sen, että mä otin niihin yhteyttä, ja tänään on ollut yksi niistä lyhkäreistä onnistuneesti. Tosi upeeta. Hieno kuulla. Ja pakko Samusta mainita, että se on saanut kans intoa. Se uhosi jo ennen sitä Super Saturdaytä, että nyt hän laittaa 200 ihmiselle puukkiviestin, niin se oli laittanut 71 sen Super Saturdayn jälkeen, mutta tänään monelle sä oot pistänyt. Nyt on kuulemma 120 täynnä, että vielä 80 mennään. Noilla olisi päässyt aika hyville palkintosijoille lauantaina noilla määrillä, että tota... Aika upeeta, että tota, saanko mä kysyä täältä näin etäältä sinne Lieden ääreen, että mikä Samulle teki sen tollasen, että nyt oikeasti pistetään kaasupohjaa ja päästetään jarrut irti? Ehkä se tuli silloin, että se on nyt monta vuotta harjoiteltu, nyt mä ajattelin, että nyt annetaan mennä ja otetaan kaikki irti, kun meillä on kuitenkin
jotain, millä me voidaan tehdä paljon hyvää monelle ihmiselle, niin nyt annetaan mennä. Joo, tosi hienoa. Upeeta, upeeta. Tässä itse asiassa näkyykin meidän buukkaussetin voittajat, eli Pia Hämäläinen 13 yhteydenottoa, sitten Rantasen Henkka Pieksi Pian yhdellä, sai valita Sintinen lippalakin, joo, ja Virtasen Kari 21 sen reilu puolen tunnin aikana, mutta joo, 170 jotain yhteensä tehtiin puolesta tunnissa, eli edistettiin kyllä aika merkittävästi koko tätä toimintaa, ja jokainen tietysti huomaa sen sitten työmäärässä ja tuloksessa tulevien päivien ja viikkojen aikana, niin sehän siitä kaikista siistein juttu on, mutta tämmöisiin kilpailuihin on aina kiva ottaa osa, koska silloin haastaa itseään, ja mä uskallan väittää, että jos me oltaisiin tehty tämä sama, kun jokaisen tehtävä aina kun oli yksi viesti tai kutsu lähetetty tai saatu puhelimella tai heti sovittu tapaaminen, niin sai mennä fläppitauluun pistää yhden viivan ja tukkimiehen kirjanpidon pidettiin niin kuin sitä tilannekuvaa yllä, kokonaistilannekuvaa, niin se oli tosi hauska niin kuin nähdä, että miten se homma edistyy, koska sittenhän se ruokki itseäkin todella paljon. Mutta superhyvää työtä. Joo, ja Janelle kiitos. Jane oli niin hyvä sihteeri. Se oli ilmasta, että kaikki laitettiin ylös. Se oli loistava. Joo, niin oli. Ja sitten Jane heitti myös sellaisia ideoita vähän. Mä olin siellä ulkoa tekemässä videoviestejä, niin mä en kaikkea kuullut. Mutta Jane ymmärtääkseni piti hyvää meininkiä yllä siinä. Kiitos paljon. Mutta oli onnistunut setti. Ja sitten meillähän tosiaan, jos mä nyt löydän tähän nopeasti, niin tämä meidän koulutuskalenteri tästä nyt sitten eteenpäin. Kaivetaan se täältä. Niin tässä. Eli nyt oli tuo Lahden Super Saturday tasan kuukauden päästä, nyt jo enää alle Lahden eventti. Tiukka fokus sinne nytte. Koska meillä on vajaa 4 viikkoa aikaa, superkampanjat päällä. Tosi hyvä aika aloittaa nyt Zinzinon partnerina tällä hetkellä. Meillä on noin Fast Start-bonukset ja ECP-kampanjat päällä ensi kuulle. Tosi hyvä hetki. Sitten meillä tulee se online-eventti 1.6. missä firma julkaisee uuden tuotteen tosiaan. Tästä olikin puhetta. Elokuun alussa 4 viikkoa ennen syyskuun eventtiä, suurin piirtein tarkka päivä tulee myöhemmin, meillä on taas Super Saturday, eli nyt sitten sä, joka et päässyt, niin pistä almanakkaas, no nyt ei ole tarkkaa päivää vielä, mutta mä sanoisin, että alustavasti toi päivä tulee olemaan elokuun 10. suurin piirtein siinä. Koska mä uskon, että Super Saturday tulee ruokkimaan näitä liiketoimintaa todella paljon ja sitten seuraavaa eventtiä, koska siinä on aina se 4 viikkoa väliä laittaa se viimeinen kaasupohja uusien partnereiden kanssa niin tuohon eventtiin. Sitten meillä on 7. syyskuuta Suomen eventti. Zinzinon on vuosikonferenssi lokakuun eka viikonloppu Oslossa, vuoden päätapahtuma. Super Saturday jälleen kerran 4 viikkoa ennen marraskuun eventtiä, eli jos mä nyt katson karkeen semmoisen päivämäärän tähän taas, niin se olisi sitten niinku toinen päivä marraskuuta, eli noin 3 viikkoa tai 4 viikkoa eteenpäin tuosta vuosikonferenssista. Sitten meillä on se pikkujoulueventti, sitten on vuoden alussa taas Zinzinon kickoff-event ja sitten meidän kickoff-event, ja siellä on sitten Super Saturday sitä ennen. Mutta nämä punaisella pyöreet on nämä Super Saturdayt, ja mä uskon, että toi tulee olemaan tosi kovin, koska nyt meillä oli 5 tuntia aikaa rauhassa keskittyä tiettyisiin aiheisiin ja nimenomaan siihen toimintaan, niin kun se väkimäärä vaan kasvaa, niin ei vitsi, tässä voi tulla upea. Nämä palurat täällä alhaalla tarkoittaa sitä, että vaikka tänään partneri olisi yksin, ei ole vielä tiimiä, nyt kun tehdään hyvin töitä täällä Lahde-eventillä pari partneria, tietysti lippuja kannattaa kysellä nyt ahkerasti, koska verkkokaupassa tosiaan loppu,
tiimissä niitä on, kannattaa ehdottomasti kysyä nopeasti, että uudet partnerit ei jää ilman. Ajatellaan näin, että näiden uusien partnereiden kanssa tehdään tämän kokoinen tiimi syyskuun eventille. Toki se voi olla paljon isompi. Sun saattaa alkuun mennä kasvaa toi tiimi eventtien välillä. Ei se välttämättä mene tuplaksi, vaan se voi mennä 3, 4 tai 5-kertaiseksi. Tai enemmänkin. Se on ihan vaan siitä työmäärästä kiinni. Ja vuosikonferenssille tietty ulkomaille, se ottaa enemmän rahaa, enemmän aikaa, enemmän muita resursseja, niin se ei tietenkään, sinne ei tule niin suuria määriä kuin kotimaan eventille. Mutta jos ajattelet, että sama määrä tulee tonne, niin se impakti on kumminkin paljon suurempi. 4-5 päivän reissu, 3 päivän koulutus vaikuttaa aivan törkeän vahvasti ihmisiin. Ja se voi olla, että tiedätkö, tuolla Vimpal-eventillä sulla on 10 ihmistä per tiimi. Sun tiimissä. Eli kun on kaikki A-tiimissä, niin sulla on 250 asiakastiimissä. Mennään siitä kvartaali taas eteenpäin ensi vuoden kick-off-eventillä ja sulla olisi tällainen tilanne, että sulla on 40 partneria tiimissä. Ne kun on ajan saatossa A-tiimissä, sulla on 1000 asiakasta. Ja sä oot vähintään Diamondi siinä tilanteessa. Niin näiden koulutusten avulla rakentaminen on tosi mahtavaa. Ja sitten se lippumäärä, joka siellä tiimissä on ostettu, niin ne liputhan meidän työkalu, koska ostetut liput sitouttaa ne ihmiset tulemaan. Se, että joku sanoo, että hei, mä tuun sinne, nähdään siellä, mä oon ihan innoissani, mutta lippu ei ole ostettuna, niin se lupaus ei välttämättä pidä kovin hyvin, kun sitten tuleekin jotain muuta. Sitten kun lippu on ostettu, niin yleensä se on oikeasti sitouduttu vahvemmin. Ja sitten niin ei ihan pienimmän syyn takia jättäytetä pois. Koska oikeasti päätetty, että tullaan. Nämä on tosi tärkeitä asioita, ja ne varmasti selkenee sitten niin kuin eventtien avulla oikeasti pääsee rakentamaan vahvemmin. Okei, hyvä juttu. Kiitos paljon kaikille, kun jaoitte. Ja mä menen nyt tommosen mun mielestä tosi tärkeän asian läpi, johon me ollaan liian vähän ehkä keskitytty viime aikoina. Mutta tavallaan liittyy tuohon uuden ihmisen starttaamiseen ja siihen, niin kuin siihen psykologiaan ja matematiikkaan, että miksi meillä on 100 listaa, miksi me priorisoidaan se 20 ja mihin se kaikki perustuu. No tässä meidän myynti- ja koulutusputki, niin kuin kaikki tietää, lähdetään tavoitteesta, ekaksi tietty fast startit, tehdään listat, kutsutaan ihmisiä lyhytesitelmiin, sieltä tulee uusia tapaamisia. Osa uusinnoista suoraan liikkarille tai liikkaritallenne katsotaan. Sen jälkeen startti, tehdään samaa hommaa. Sitten on BPS-koulutuksia, Super Saturday-eventit näin. Ja meidän tavoitehan tietysti sitä omaa panosta monista. Se tarkoittaa silloin sitä, että eksponentiaalinen kasvu lähtee kasvamaan. Eli se menee oikeasti 2, 4, 8, 16, 30, 2, 64. Ja tämä ei ole mikään, niin kuin, että se ehkä menee teoriassa näin. Se voi mennä todellakin näin. Mä oon nähnyt sen niin monta kertaa tällä alalla omastakin tilanteessa. Ja se voi mennä alus paljon nopeamminkin. Toki sitten, kun sulla on 10 000 ihmisen tiimi, niin ei se 5-kertaistu ihan niin kuin sormiin napsauttamaan. Sitten silloin se monistuminen tietysti hidastuu, mutta alkuuhan toi voi olla ihan käsittämätön. Niin kuin mä sanoin joskus tässä tiimitsuunnissakin, niin mulla oli ekalla 2 eventillä 0 ihmistä, mä olin yksin, seuraavalla mä sisunnuin, 3. mulla oli 7, seuraavaksi oli 164 ihmistä. Eli pam, se räjähti niin kuin monikymmenkertaisesti. Niin se on kaikki mahdollista. Mutta jos me käydään tämä pointti läpi, eli ekaksi me tehdään 100 lista, sen jälkeen me priorisoidaan siitä se 20 hymynaama. 20 ensimmäistä paras kaveria, tuttavaa, semmoisia, ketä me tiedetään, että pitää terveydestä huolta tai pitäisi pitää, terveydellä ammattilaisia ehkä, nö. 20 sellaista helpoint, nopeint, kenen kanssa me saadaan nopeiten pidettyä tapaaminen. Okei, me otetaan yhteyttä niihin. Ajatellaan, että 16 saadaan kiinni. Loppuja ei saada ehkä myöhemmin, mutta 16 vastaa silleen joko per heti tai muutaman päivä aikana. No sanotaan näin, että kun me pyritään sopimaan tapaaminen noiden 16 ihmisen kanssa, se ei onnistu kaikkien kanssa. Jotkut ei halua, joillakin on silleen, että hei, mä lähden nyt 6 kuukauden maailman ympäri matkalla, tai mulla on semmoinen kiire, mä en ehdi katsoa mitään. 12 kanssa saadaan sovittua tapaaminen.
Okei, mahtavaa. No kaikki ei pääse tapaamiseen, tulee kaiken näköistä, ja en mä nyt ehdikään, ja mä oon vähän miettinyt, ja mulla on ylitöitä, ja mulla on lapset kipeänä, ja kissalla on ripuli, ja pitää kolata lumia ja vaihtaa talvirenkaat alle, ja näin, elämä tulee eteen. 8 tapaamista vaan toteutuu. No niistä 8 tapaamisesta 4 tyyppiä on tosi kiinnostunut. Nyt mä puhun näin, että me ollaan esitelty tämä liikeidea. Ne kiinnostuu partnerioidessa. Onpa muuten upea konsepti, että itsellekin olisi tarve lisätuloille tai isommallekin elämänmuutokselle. Kaikki ei kumminkaan pysty aloittaa. Kaikki ei niin kuin ainakaan sillä hetkellä välttämättä uskalla aloittaa. Mutta ajatellaan näin, että 2 ihmistä aloittaa partnerina. 2 ihmistä. Eli tämä prosessi kuumentui läpi. Lopputulossa, että 2 aloittaa partnerina. Ja sitten siellä on kumminkin 8 ihmistä kuullut tuotteet ja liikeidean. Niin niistä lopuista tulee keskimäärin ylös 2-4 asiakaspistettä. Eli se kuvio näyttää tuolta. Sulla on 2 partneria ja 4 asiakastilausta. Se voi olla, että yksi ihminen tilasi 4 tuoret Health-protokolla ja Vivan. Tai se voi olla, että 4 ihmistä, jokainen tilasi 1 tuotteen, tai 2 tilasi 2 tuotetta, ei sillä ole väliä. Mutta sulla on 4 asiakas premier-tilausta siellä, ja sä olet tässä saanut sitten Q-tiimin, ja sitten on 2 partneria. Mutta tästä lähtee se mielenkiintoinen monistus. Mitä me tehdään näiden 2 kanssa? Niin ihan sama. Me tehdään niiden kanssa 100 lista, no se on 200 lista. Siellä on 40 hymynaamaa. Niihin otetaan yhteyttä, 32 vastaa, 24 kanssa sovitaan tapaaminen, niistä 16 toteutuu, 8 kiinnostuu, vitsi mikä konsepti, kaikki ei aloita, 4 aloittaa. Sun bisnes näyttää tältä. Et nyt siellä on 4 partneria, eli tavallaan se fast start-periodin 3. steppi, mistä tällä hetkellä maksetaan 1200 euroa, mikä on kova. Ja no. Kuka arvaa, mitä me tehdään näiden 4 partnerin kanssa? Aivan. Sama monistus. Me öönä niitä kanssa tekee lista. Se on 400 lista. 80 hymynaamaa heidän tuttavapiiristä. 64 vastaa. 48 kanssa sovita tapaaminen. 32 toteutuu. 16 kiinnostuu. Tässä vaiheessa todennäköisesti sun tiimiläiset pitää jo tapaamisia. Eli nämä tyypit täällä vähintään, nämä sun A ja B, pitää näiden kontakteille tapaamisia. Eli sä et ole enää ainut, joka pitää tapaamisia täällä. Ja muista, tämä ei koskaan lähde liikenteeseen, ellei sä ala pitää tapaamisia itse. Eli itsenäistyt tosi nopeasti. Sen takia ekan 2 viikon aikana kannattaa täyttää kalenteri niin täyteen tapaamisia kuin suinkin, koska sen 2 viikon jälkeen sulla on törkeästi tuloksia, ja sen 2 viikon jälkeen sä osaat tehdä tätä itse jo. Et sä tarvii mitään kädestä pitäjää koko ajan, vaan sä osaat pitää esitelmiä, uusia tapaamisia itse, ehkä johonkin starttitapaamisiin kannattaa ottaa vielä apuri, mutta se koko ajan itsenäistä. Ja jos sä pysyt siellä pesässä niin kuin silleen, että sä et uskalla lähteä kokeilemaan siipiäsi niin pitkään, niin sekin monistuu. Eli silloin tämä koko prosessi vaan menee hitaammin. Älä missään nimessä hidasta. Sulla on Ferrari alla, sulla on moottorit ja siinä alla kuumana. Älä vedä ykkösvaihde päältä, tiedätkö sä, käsijarru pohjassa. Vingun tästä moottori vaan, tiedätkö sä, pistä kaasupohjaa ja vaihda vaihdet isommalle, eli ala mahdollisimman nopeasti tekee itse, koska se kaikki monistuu tänne. Mä muistan itse silloin, kun aloitin, niin mähän sanoin mun apurille, että joo, mä voin aloittaa, mutta mä en koskaan halua kertoa tässä kellekään itse. Se oli vaan, juu, ihan just näin. No, ei montaa päivää ollut, kun siellä oli tiimissä jotain tyyppejä, ja sitten se mun kaveri, se apuri, se Olli, sanoi, että ei ehdi pitää enää itse, että sun on pakko pitää itse noita tapaamisia. Mä en ehdi pitää kaikkia tuolla. Ja sitten me oltiin semmoisessa turkulaisessa hotelliaulassa, pidettiin silloin tapaamisia, kun ei ollut mitään etäjuttuja. Kaikki nähtiin aina samoissa mestoissa. Ja sitten siellä oli kova kasvu päällä, monet oli puhukannut tapaamisia ja näin. Ja sitten joku oli, että hei, tuolla on muuten toi tyyppi, jolla on kova ääni, niin se pitää esittelyn. Ja sitten sieltä tuli monet tyypit tälleen, hei, voinko mä tuoda mun tuttuni kuuntelemaan tähän kanssa? Ja on sellainen pitkä pöytä, mihin mahtui joku 12 tyyppiä, ne ravintola pitkä pöytä. Meikäläinen on siellä pöydän toisessa päässä, ja mä tunnen yhden tyypin. Se mun joku tuttu, joka buukkasi hänen kaverinsa.
Ja mun piti hänellä pitää tapaaminen. Yhtäkkiä siinä olikin pöytä täynnä ihmisiä, mitä mä en tuntenut. Ja mä olin ollut 2 viikkoa mukaan. Mä olin, että jaha, no heippa ralla, mä olen Manu ja tässä on tää firma ja näin se menee. Ja en muistanut läheskään kaikkea. Ei mitään merkitystä. Ne tyypit oli promottanut mua silleen, että ei, tossa on toi tyyppi, kun se on 2 viikkoa sitä aloittaa, nyt se kertaa jo itse. Tää ei ole kovin vaikeaa. Niin tiedätkö, tosi moni partneri sieltä aloitti, koska ne näki, että jos tätä pystyy näin helposti tekemään, niin mäkin pystyn tekemään. Ja kun mä en tiennyt vielä kovin paljon, niin en mä osannut kertoa kovin paljon, joten se koko esittely oli aika simppeli. Siinähän meidän se miina on monasti, kun me tiedetään niin paljon, että me kerrotaan tiedätkö, 3 tuntia solukauvoista ja polyfenoleista ja firmahistoriasta ja viimeisistä pörssiraporteista ja muita. Ei tarvii, se on irrelevanttia siinä vaiheessa. Niin se monistuminen lähti, eli tosi nopeasti omat tiimiläiset alkoi tekemään itse. Ja meillä olikin semmoinen sääntö, että 2 viikkoa, kun sulla on 4 asiakasta, asiakkaita ja pari partneria, niin silloin sä alat tekemään itse. Silloin niin kuin tsekataan, mitä asioita esittelyn pitämiseen tarvitaan ja ei muuta kuin go for it. Niin tämän mä halusin vaan kertoa tähän, koska tämä on helkkari siisti näköt, miten tämä lähtee, mutta se lähtee vaan silloin, jos päättää itse, että hei, mä haluan olla siinä vallankahvassa kiinni ja itsenäistyä mahdollisimman nopeasti, että mä en ole niin kuin muiden aikatauluista riippuvainen enää, vaan mä kontrolloin mun liiketoimintaa. Niin tee se ja monista sitä, sellaista kulttuuria sun tiimiin, niin sä näet uskomattomia juttuja. Onko Kimmo Kylämäkilä käsi pysty siellä? Joo, on. No niin, Kimmo, anna tulla. Joo, me otettiin Samun kanssa tämmöisiä klippejä. Ja mä soitin jälkeenpäin 4-5 henkilölle ja mä soitin, olivat aika hämmentyneitä siitä, että missä sä oot mukana. Ja tota, tänään sitten töissä, niin töissä ja tuolla, niin mä tarvitsin suoraan, että ennen kuin mä lähden enempää tässä selvittelemään, niin otetaan aika ja mulla on tuossa 3 henkilöä, niin vitsi siellä on semmoista, että mikä tämä juttu on, ja ne on silleen, kävin vierailemassa henkilön kanssa, joka on niin kuin plussassa, ja mä sanoin, että juu, että hei, aja sulla plussa, että mäpä tässä en olekaan ollut, että mun on tämmöisiä hyviä öljyjä käytössä, että kivoja asioita, että haluaisitko sä, niin olisitko se kiinnostunut, että juuri rauhaa täällä lähetettiin Samun kanssa näitä niin kuin nauhoituksia, että hei, olen täällä Lahdessa ja mä lähdin tänne ja pitää päästä kotiinkin tässä tällaista näin, niin tuli vähän hämmennyksiäkin, että hetkinen, mitä se touhuilee, ai se ei olekaan Helsingissä, on Lahdessa. Niin joo, semmoinen viesti vaan, että on laitettu ja ne pohtii vaan pyörittelee peltoa, mitä ihmettä se tekee tuolle, se näyttää hyvin pirkkää, että se on, niin me ollaan täällä vähän väsyneitä ja meillä on plussa ja sitä tätä ja tota, niin katsotaan, soitin vähän perään, että siellä oli oltu vähän siellä. Jes, mutta joo, semmoinen. Joo, tosi hyvä, kun kerroit. Ja mun mielestä, mikä tuossa sun jutus käy ilmi, niin se tärkein on se oma asenne ja innostus. Koska sehän välittyy. Ja se ei sillä ole oikein väliä, mitä ne ihmiset on niin kuin mieltä lähtökohtaisesti, koska se sun asenne ja innostus välittyy. Se välittyy siihen nimenomaan niihin ihmisiin, niin että ne haluaa tietää, mistä sä olet innostunut. Ja sitten kun sä et itse lähde avaamaan sitä niin kuin kaikkea, sitä parasta ja siisteitä niille ihmisille, just niin kuin sä äsken sanoit, sovilla tapaaminen, kuulet koko setin ja päätä sitten, onko tämä innostuksia yhtä lailla kuin meikäläinen. Niin joo. Ja sitten kun teette vielä Samun kanssa, apurin kanssa, niin se menee varmasti oikein. Jos se nappaa, niin mieli, mutta sitten jos sille, kato vähän, miten touhut ja miten ajattelet ja oletko mielestäsi yleispositiivinen ja onko hyvä ollut, niin sitten no, ota minun yhteyttä, jos haluat flunssasta eroa. Kyllä, joo. Yes. Erinomaisesti. Kiitos. Tätä et sääriä liikaa, että tämä ehkä vähän, joo, mutta yes, semmoista. Kiitos, kun jaoit. Ihan loistavaa.
Mut tää on sellainen hyvä kaava, mitä kannattaa käyttää. Ja tota, mä teen tästä ihan, tai tästä tietysti tulee video tuonne YouTubeen, mutta me tehdään tästä sitten ihan sellainen omaakin tästä, koska tämä kuvastaa sitä, mitä me tehdään, miten tämä homma oikeasti realistisesti menee. Ei tämä mene niin, että kun soitetaan 20, niin sulla on 20 partneria tai edes 20 tapaamista. Ei se mene niin. Mutta tilastollisesti se menee aika lailla näin. Ja nyt kannattaa muistaa, että täällä on myös niitä ihmisiä, jotka ei vastannut, siellä vastaa joku myöhemmin, niitä ihmisiä, joiden kanssa ei saatu sovittua tapaamista. Se saattaa onnistua myöhemmin tai niillä on parempi ajankohta, kannattaa aina ottaa uudelleen yhteyttä ja näin päin pois. Niin kuin me tiedetään, tuo lista elää koko ajan. Mutta tässä käy myös ilmi hyvin se monistuminen, eli ei meidän tarvitse tehdä sitä alkusysäystä niin kuin koko ajan, jos me opitaan siihen, että me pystytään auttamaan noita ihmisiä tekemään ihan samat asiat alussa. Niin, ja jos jokainen toimii tällä lailla, niin meillä ei ole mitään ongelmia koskaan. Joka ikisen proviikat kasvaa joka ikinen viikko, ja se on oikeasti siistiä. Eli sitten se menee tälle, ja sitten se kasvaa eksponentiaalisesti se toiminta, kun me mennään tuon äskeisen kaavan mukaan. Ja tässä koko liiketoiminnassa on kysymys, ja se, että jostain muistui taas toi kaava, joka nyt on vähän jäänyt ehkä viime aikoina unholaan, niin meikäläinen on tosi, tosi, tosi tyytyväinen. Mutta joo, mennään viimeisiin asioihin ennen kuin lähdetään taas töihin. Ja muistutan taas, joka ikinen viikko, käytä tämä hetki, into, innostus, fiilis hyödyksesi. Ja tämmöisen tiimitsuumin jälkeen pistä se 5-10 yhteydenottoa eteenpäin sun tuttavapiirillesi. Ja jos susta tuntuu, että sä oot ihan jääs, ihan alus, että ei oikein tule mistään mitään, niin sä voit laittaa ihan vaan, että moi, mitä kuuluu. Se olisi kiva jutella. Sun ei tarvitse edes välttämättä pistää siihen alkuun mitään tuotetta tai bisnestä, jos sä koet, että sä et halua. Esimerkiksi mä olen kokeillut tätä nyt tämän viimeisen kuukauden. Ja sitten kun ihmisten kanssa on jutellut, ja mä oon kysynyt aina niiltä, että työstä, perheestä, terveydestä ja tulevaisuudesta. Eli PTTT, perhe, työ, terveys, tulevaisuus. Ohjannut niillä kysymyksillä sitä keskustelua. Ihmiset, hän kertoo aika paljon kaikkea. Ja sieltä tulee aika paljon tietoa niin kuin just näistä asioista. Miten sun työt menee? Onko tykännyt? Okei, sulla on vähän kiire. Okei, vähän heikot työnäkymät. Onko sulla muita ajatuksia? Miten te tulette pärjäämään ja näin? No mites terveys, onko se kestänyt, onko jotain uutta sillä rintamalla, no, mites syöt, onko se pystynyt syömään hyvin, käydäksä lisäravinta, joo okei. Mites siinä oli, perhe, työ, terveys, niin perhet ja työ ensiksi, joo, mitä perheille kuuluu, sitten on tosi hyvä se tulevaisuus, no mitäs tulevaisuuden suunnitelmia sulla, mihin suuntaan viet elämää ja näin. Ja ihmiset kertoo. Ja sitten kun ne on aikansa kertonut, ne yleensä kysyy, että no mitä sulle, mitä sä teet? Ja hyvä tapa esimerkiksi, voit kertoa, että no mä oon edelleenkin tuolla verstaalla töissä ja niin kuin ennenkin, mutta mä oon todella innostunut mun tämmöisestä sivutoimisesta yritystoiminnasta, tämmöisestä niin kuin terveyspohjaisesta. Meillä on tämmöinen testipohjainen terveyskonsepti, ja mä oon tosi innostunut tästä. Ja tästä mä teen niin kuin tulevaisuuden jutun. Yleensä kun sä kerrot lyhyesti tollasen, se ei tarvi olla mikään myyntipuhe. Kerrot vaan aidosti, mistä oot innostunut, mitä sä teet. Niin menemättä yksityiskohtiin. Niin on kahdenlaisia vastauksia yleensä. Toinen on, että ai kerro lisää, mikä tuote, mikä business, mikä. Ja se ihminen haluaa tietää lisää. Sä voit vastata lyhyesti taas, kun se jatkuu se kysely. Mä oon kysynyt yleensä ihmiset tälle, että hei, kiinnostaako sua oikeasti nämä aiheet? Todellakin. Sitten mä oon sanonut, että hei, otetaanko hei ihan oma zoomi siihen, ihan oma tapaaminen siihen, olisi sitten lounas tai etä tai mikä tahansa. Käydään koko juttu läpi, mä haluan, että sä kuulet sitten kaiken, ehdottomasti. Mä haluan, että sä tapaat myös mun ystävän, jonka kanssa me tehdään, se on varmaan ok. Joo, kyllä, ehdottomasti. Aika luonnollisesti sopii tapaaminen.
Mutta sä et ole välttämättä mitään siinä tapaamisen sopimisessa edes puhunut mistään tuotteista liiketoimista. Saat tehdä ja saa mennä suoraviivaisestikin. Mutta mä tiedän, että joskus saattaa olla semmoinen tilanne, että semmoinen, että en mä tiedä oikein mitä mä sanon. Tutustu vaan sitten ihmisiin uudelleen. Niin kun, ja katso, mitä tapahtuu. Mutta kysele, koska sitten ihmiset ohjaa sen tai antaa sun sitä tietoa. Ja mun mielestä me ollaan palveluammatissa. Meidän tehtävä, meidän työ on selvittää, voidaanko me palvella tuota ihmistä meidän tuotteille ja liikeidealle. Ja eihän me voida tietää sitä ennen kuin me niin kuin, saadaan tietoa siltä. Onko sillä jotain ongelmia, onko sillä jotain haasteita? No sitten toiset ihmiset, kun sä oot lyhyesti kertonut, että mitä sä teet, ne ei niitä kiinnosta. Se on vähän niin kuin vesi valuisi hanhen selästä. Ne ei kysy lisäkysymyksiä, ja sitten sä huomaat sen. Ja sitten sä voit ohjata sitä keskustelua eteenpäin. Ja mä toimin aina niiden ihmisten kanssa silleen, mä yleensä laitan muistiinpanoja, kun mä juttelen ihmisten kanssa. Sieltä tulee välillä aika paljon juttuja. Mulla on esimerkiksi 3 ihmistä ollut tänään tässä, mä oon kirjoittanut heistä muistiinpanoja. tulee mieleen jälkeenpäin, että hei, nyt se puhuu tuosta terveysjutusta, se puhuu tuosta ammatista, se puhuu tästä ongelmasta. Haluaakohan se jotain ratkaisua? Ja mä oon 2 päivän päästä ottanut uudelleen yhteen. Vitsi, oli mahtava Samu jutella pitkästä aikaa ja kuulla, että tiedätkö, sulla on vaimoja, lapsia ja kaikkea, elämä on mennyt noin upeasti. Mutta hei, yksi asia, mikä mulla pisti korvaan, kun sä puhuit siitä, että sulla on tämä terveyshaaste, tai sä et oikein tiedä, että onko sä nyt löytänyt sitä sun eläkevirkaasta tai joku vastaava juttu, mikä siellä on tullut. Että onko toi semmoinen asia, mihin sä oot etsimässä ratkaisua? Jos se on Samulle tärkeä asia, niin kuin se todennäköisesti on, kun hän on mulle puhunut siitä, niin se on, no on. Okei, no oot sä löytänyt mitään siihen? No en mä oikein ole. Okei, en tiedä, pystynkö jeesaa, mutta mulla saattaisi olla jotain, mikä meidän kannattaisi katsoa läpi. Ja mut otetaan siihen oma tapaaminen. Eli silloin tämä kaikki menee luonnollisesti eteenpäin. Ja mun mielestä tosi, tosi tärkeä asia. Ja mä oon sanonutkin tässä näin, mulla on ollut 5 kontaktointia per päivä. Mulla tuli nyt 104 täyteen tänään viimeisen 5 viikon aikana suurin piirtein. Ja mulla on hirveä määrä tapaamisia niillä omilla kontakteilla tällä hetkellä. Että niinku, joutuu oikeasti niinku kalenterin kanssa oikeasti säätämään ja näin. Ja tosi hauskaa. Ja tosi paljon hyviä keskusteluita. Ja niin kuin mä sanoin, mä ole mennyt sinua edellä niille. Mä olen mennyt ihmisyys edellä. Nähdään, kuullaan, jutellaan pitkästä aikaa. Ja kyllä ne ihmiset sitten kertoo, mitä ne on vailla. Ja mun mielestä tämä on tosi tärkeä. Meillä on semmoinen kaavakin, että tee ystävä, löydä tarve, tarjoa ratkaisua. Se on se kaava. Se kaava ei ole, että soita kaverille, tarjoa ratkaisua. Eikä se ole sekään, että soita kaverille ja etsi tarve, vaan se on tee ystävä tai lämmitä vanha ystävyyssuhde, löydä tarve, eli kysy ja kuuntele, kysy ja kuuntele, kysy ja kuuntele, tee muistiinpano, jos sieltä tulee paljon dataa, ja sitten tarjoat ratkaisua. Eikä sitä ratkaisua tarvitse tarjota siinä, vaan sä voit ottaa parin päivän päästä yhteyttä, että hei, tuli mieleen se ja tämä ja toi. Ootko hakenut oikeasti apua siihen? Tässä voisi olla hyvä. Tämä on mun mielestä tosi tärkeä psykologiaa, ja sun ei tarvitse koskaan jännittää ihmisiin yhteyden ottamista, koska sä haluat tutustua heihin vaan, tai sä haluat lämmittää vanhaa ihmissuuden. Ei niitä tarvitse jännittää. Se mitä siitä tulee, sen aika näyttää. Totta kai me voidaan ohjata sitä keskustelua näillä kysymyksillä, ja niin pitääkin tehdä. Mutta tällä mallilla mä olen mennyt, ja tällä mallilla mä tuun menemään ensi vuoden syksyyn mennessä presidentiksi. Niin, se on niinku mun tavoite. Ja en ole koskaan ollut siitä niin varma kuin tällä hetkellä. Ja tämä on vaan mun tapa, niin tapoja on monta, mutta mä olen tykännyt tästä nyt. Okei, loppuun kampanjat. 3 mahtavaa kamppista. ECP 200 kamppis ensi kuulle, 3-kertaiset krediitit. Uusien partnereiden ja asiakkaiden aloituskiteistä toihin meidän kuukausipalkkioihin. 3 tapaa saada se nyt etukäteen toukokuulle.
mun mielestä helpoin ja järkevin meille vanhoille partnereille, jotka ollaan jo mukana, tee 4 action-pistettä, 1 Ultimate Partner Kit, niin saat 4, muista partner kiteistä vähemmän, kaikista asiakaskiteistä 1 piste. Kakkosvaihtoehto, jolle tota ehdi jostain syystä tekemään, jokainen ehti nyt, kun meillä on 10 päivää aikaa tätä kuuta vielä suurin piirtein. ECB-kitti, missä on 10 testiä, eli €40, mahtava alennus, lähes 350 euroa alennus tuossa paketissa. Ja sitten 3, meidän uudet partnerit, meidän tutut, kun ne ostaa Ultimate-kitin kuun loppuaikana, ne saa suoraan tuon ECBX-kertoimen toukokuulle, ja niiden fast startti-periodi on ihan mahtava, siis pirusti siistempi, kun ne saa samasta liikevaihdosta vaan isommat krediitit. Aivan törkeen upea tämä. Mutta tee nyt suunnitelma tuohon 4 pisteeseen. Teet sä sen asiakkailla, vai onko sulla jo putke siellä potentiaalisia partnereita, että ehdottomasti pyrit niistä tekemään partnereita, mutta jollain tavalla pyrit tekemään se 4 action-pisteen, tai sitten niiden kombona. Niin ja sitten jos tapahtuu silleen, että ei viimeisenkään sekuntiin mennessä ei kerennyt jostain syystä, niin pidä takataskus sitten tätä kakkosvaihtoehtoa. Ja sitten tosiaan tämä Fast Start-kampanja, mikä tosi hyvin lomittuu tuohon ECP-kampikseen, koska nyt me voidaan tietysti uusille partnereille myydä ensisijaisesti tätä, että 30. kesäkuuta saakka pystyy saamaan 1400 euroa enemmän palkkioita kuin normaalisti. Anteeksi, 1000 euroa enemmän palkkioita kuin normaalisti. Eli kakkostepistä, kun tehdään 2 partneria, 400 euroa, normisti 200. Kolmostepistä, kun tehdään tiimin kanssa tänne 4 partneria, niin saadaan 1200 euroa, normisti 400. Eli näitä ekstroja on tässä 1000 päällä. Ja sitten kun tehdään kaikki nämä bonukset, niin se voi olla vaikka juhannukseen mennessä tehty semmoinen 2500 euroa plus alvi kesärahaa, mikä aika siisti alku uudelle liiketoiminnalle. Ja sitten viimeisenä tämä Impact Incentive, eli Göteborgin matka firman toimistolle. Eli tämä päättyy nyt tosiaan kans huhtikuun lopulla. Eli kaikista Baltian maista ja Pohjoismaista, joka maasta 10 parasta, jotka on tehnyt vähintään 10 action-pistet partnerkiteistä, niin pääsee tuonne all-inclusive-reissulle. Ja nyt meidän pistetaulukko, joka mulle tuli tänään, niin on tässä. Tässä on niin kuin top 7 porukka. Mari Kukkonen ensimmäisenä veti 10 pistet täyteen. Hyvä Mari. Siellä on Tahvo ja Ronny on 9 pisteessä, Pekka Timonen 7, Pia Hämäläinen 7. Taisi olla niin, että Heli Nyman sanoi, että Pia on itse asiassa 8, mutta tässä ei ole vielä yhtään. Anyway, mä veikkaan, että Pia ottaa tämän kotiin joka tapauksessa. Kari ja Tarja 6 pisteet, ja sitten siellä taisi olla muitakin 6 pisteisiä, mutta tähän mahtuu vain ekat 7. Mä uskon, että tuolla on suomalaisista toi 10 täynnä. Itselläkin kova pyrkimys päästä tonne, ja sen eteen tehdään töitä koko loppukuukausi. Mutta tosi upea tilanne, ja tosiaan on isot onnittelut Marille sinne Kiuruvedelle! Mä Mari nostan sulle tällaisen palkinnon, tämmöisen pokaali tähän näin. Tämä on kylläkin meikäläisen tokkaan palkinto 2017 vuodelta, mutta mä kohotan Mari nyt tän sulle. Sä voit miettiä, että sulla on samppanjat siinä päällä nyt jo. Kiitos. Joo, tosi hyvää työtä, upeata esimerkin näyttämistä. Merja Jokelalla on käsi pystyssä siellä. Onko Merjalla tähän vielä jotain kommentoitavaa? No mun on pakko vaan kommentoida. Ehkä muut on tiennytkin, mutta mä oon ihan tämän Zoomin aikana sain vähän uuksissa olleelta partnerilta vaan viestin, että nyt on apteekkeihin tullut sahramivalmiste, jota hänelle on tänään lääkäri suositellut. No niin. Ja sitten hän on vaan todennut, että hänellä on kiitos käytössä erään toisen valmistajan, että hän jatkaa sen käyttöä. Mutta tämä on hyvä muistaa nyt meidän Vivan kohdalla, että lääkäri on suositellut menee ostamaan sahramivalmistetta apteekista. Vau! Tämä on uskomatonta Suomessa, että täällä luonnonmukaisia hoitokeinoja myös suositellaan. No ei voi niin mustavalkoisesti sanoa, mutta toi on upea suunta. Melatoniiniahan on paljon suositeltu ihmisille viime vuosina, mutta kannattaa muistaa, että se on nukahtamiseen apu. Se ei ole niin kuin siihen unen laatuun varsinaisesti. Ja sitten taas sahrami vaikuttaa
monella, esimerkiksi mulla, niin koko siihen unen uniaikaan, eli mun, kun mä olen mittannut näillä sormuksilla kelloilla, niin mun syvän unen ja osittain REM-unenkin suhteellinen määrä koko unesta nousee korkeammaksi vivan avulla, jolloin mä vähän niin kuin palaudun, saa palauttavampaa unta nopeammin. Aivan mahtavaa. Hyvä Merja, kun nostit ylös ton. Oliko Kimmol vielä joku loppukaneetti tähän ennen kuin lähdetään töihin? Joo, hei siellä Lahdessa, se oli hieno kuulla, kun se tuli niin sanoa tästä intuitin kautta, että älä ole kiinnostava, ole kiinnostunut. Se oli hienoa, hienosti mainittu siellä, että välitän niistä ihmisistä ja vähän silleen, että oli itsekäs läsnä. Kyllä, hyvä Kimmo, kun nähtiin. Joo. Kaikki toi semmoisen mä halusin vaan sanoa, että se oli niin upeita puheenvuoroita, niin joo. Semmoista resonaatioa, niin tämä halusin vielä sanoa tähän. Joo, kiitos. Se on, jos sosiaalista mediaa seuraa, niin siellä tulee aika paljon, mullekin tulee kaikki kirjasuosituksia, tällaiset, lue nämä kirjat, niin olet kiinnostavin tyyppi huoneessa, tai kiinnostavin tyyppi juhlissa. Ja kulttuurihan on silleen, että se opettaa ihmisiä, että hei, ole kiinnostava, ja kyllä mun mielestä toi on kanssa tosi hieno arvo ja malli, toimintamalli, että ole kiinnostunut, ja silloin sä oikeasti kerät sitä tietoa ihmisistä, niin silloin me pystytään palvelemaan paljon paremmin, koska niin kuin sanottu, me ollaan palveluammatissa. Uskalla hymyillä. Just näin, uskalla hymyillä. Kiitos kaikille tästä tiimitsuumista ja osallistumisesta. Käytä tässä nyt kello 8:15, niin vaikka 9 saakka aikaa, pistä muutama viesti, kato mihin on jäänyt tiettyjen kontaktien kanssa. Sulla saattaa jäädä joku vähän kesken tai mitä tahansa, mutta edistä sun liiketoimintaa. Nyt on hyvä fiilis, maanantai-päivä, saat nähdä, saadat viikon hyvin käyntiin ja se fiilis kantaa koko viikkoon sitten. Ei muuta kuin lähdetään hommiin ja loistava viikko kaikille. Huomenna muuten liiketoimintaesittely, se kuva mul jäi tästä, mutta pannaan sekin mainos uudelleen tuonne Facebook-ryhmään. Niin huomenna kello 18, loistava liiketoimintaesittely. Nyt en muista ulkoa, ketkä siellä oli puhumassa, koska Johanna Kononov ollut, Toni Salmi, Petri Kiuru, eli Johannankin debyytti huomenna. Tullaan kaikki katsomaan sitä ja tuodaan sen kunniaksi vieraita. Johannalla on kumminkin aivan uskomaton toi tuodetietämys ja tarinat ja kokemukset. Sitten tulee hyvä liikkari. Huomiseen kaikille. Moi moi. Moi moi. Kiitos paljon. Tämä oli inspiroiva. Huomenna nähdään, Johanna. Yes.